Juoppo. Ismo. Niin. Maailma on pullon. Kiva. Jotka jos Panna hirviöitä takalistoon. No, ihan on ihan perusjuttuja. Ja nimenomaan. Ja tässä astun apuun minä. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Tää kysymys, se saattaa kuulostaa hieman oudolta, mutta onnistuiskohan teiltä... Panna suonikohju takalistoon. Ei. No siinäs näet. Kaikille ihmisille kaikki asiat ei ole yksinkertaisia. Kai se on uskottava. Tämä ohjelma, tämä on suorastaan välttämättömyys. Tekopyhä paska. Siis kansalaistaito. Takalistoon. Niin, olisihan se tietysti. Tai voisihan se tietysti vähentää talotaikureiden... Kiva. Sen takia mä haluankin, että sä puhut Puhelimen. Ja sä voit hypätä sillalta alas. vielä tänään. Tänään? No ehtis kai tuon myöhemmin. Ei ehdi. Tällaiset loistavat ideat, ne varastetaan välittömästi. Sen takia mä haluan myydä sen tälle APlle mahdollisimman pian. No niin, nyt käy. Terve ja heipä hei. Mä olen... Seksi. Orja. Tänään mä näytän teille... Takalistoon. Tässä mulla on ihan tavallinen ämpäri, jossa on 10 litraa vettä. Sen veden ei kannata olla liian kylmää, ettei Pullo. palellu. Toisaalta taas ei liian kuumaa, ettei se pala. Siis Pullo. ja pupukumi ja... Nyt me upotetaan tänne ämpäriin, pyöritellään sitä ja puristellaan niin, että reikä löytyy ja ilmakuplat alkavat tulla veden pintaan.